meitä. Okei. Okay. Osaatko sä ajaa gallerialle? Niin, vasemmalle. Joo, joo. Eli just niin kuin sä kääntysit sinne mun ekalle kämpälle vasemmalle, mutta sit siitä hän käännyttiin oikealle mun entiselle kämpälle, mutta sä et käänny siitä, vaan sä meit siitä vielä niin kuin yhden eteenpäin ja käännyt vasemmalle. Niin sen, sä näetkin siitä sitten gallerian. Tätä juo. Ja jos et sä löydä, niin sit vaikka soida tai jotain. Joo, kaunista etikettä. Niin, eli ei siitä oikealle, kun mistä ennen mentiin mun kämpälle, vaan yksi kortteli eteenpäin ja vasen. Ja tää on se puut. Mä oon tässä pihalla. Sä voit tehdä ihan miten vaan, että sä voit jätä ton kadulle auton tai ajaa tähän ihan tässä. Pääset ihan hyvin kääntää tässä pihassakin.